No niin. Tervehdys. Täällä on jo vilkas keskustelu käynnissä, mutta ei muuta kuin tervetuloa kaikki tänne kuulemaan, että mistä me täällä keskustellaan. Eli taas vaihteen vuoksi vuorossa FIM-webinaari. Kaikki puhuu nyt Yhdysvaltain vaaleista, mutta mä ajattelin, että puhutaan nyt jostain muussakin välillä. Ehkä vähän vielä kosketaan sitä vaaliakin tähän näin. Mutta mä ajattelin puhua vähän meidän tutummasta asiasta, eli Suomesta, mitä Suomeen kuuluu ja varsinkin mitä Suomen sijoittajalle kuuluu. Ja sitä varten tänne otettiinkin sitten oikein kunnon asiantuntijat paikalle, eli tänään meillä on mukana täällä keskustelemassa Helenyksen Tiina. Elon pääekonomisti nykyään oli 15 vuotta Handelsbankenin Handelsbankenin pääekonomistina tässä näin. Eli tuttu televisiosta ja niin edelleen, erinomainen asiantuntija tähän. Ja sitten meillä on markkinoista Suomen osalta juttelemassa Variksen Juha, joka on 22 vuotta sitten aloittanut Suomen markkinoiden katteluun. Juuri näin. 22 on tänään näköjään onnen luku, ja mä oon Lippo Suominen, FIMin päästrategia. Yritän tässä pitää vähän kuria tänne yllä, että ei tule ihan semmoista niin kuin Biden-Trump-väittelyä tästä kokonaisuudesta, mutta me aloitellaan sillä, että ensinnäkin muistutetaan, että tuolla on nauhoitus käynnissä, tämän voi katsoa jälkikäteen, ja sitten pistäkää meille kysymyksiä tulemaan, eli siellä näkyy sitä varten oma boksi, johon voitte laittaa kysymyksiä, niin me sitten lopussa katsellaan niitä ja vastaillaan parhaamme mukaan siihen, mitä te haluatte kuulla. Mut mennään nyt eteenpäin ja aloitetaan sillä, että Tiina pääsee vähän valottamaan, että miltä se Suomen talous näyttää tässä maailman tyrskyissä. Ja oikeastaan kysytään ensimmäistä, kumpi sinua enemmän kiinnostaa, korona vai Yhdysvaltain vaalit noin niin kuin talousmielessä? No, kyllä ne molemmat kiinnostaa, mutta kyllä minä ehkä tällä hetkellä, jos pitää valita, niin ihan pikkusen enemmän kiinnostaa nuo vaalit. kun ne on niin lähellä. Mut ihan ensimmäisenä kiitos kutsusta. Kiva olla täällä ja oikein mukavaa iltapäivää kaikille, jotka on siellä ruudun ääressä. Eli menkö mä vaan tästä näin eteenpäin. Joo, no niin. Eli mä nostan muutaman tällaisen makroteeman, jos sopii, maailmalta. Ja sitten yksi kuva mulla on Suomesta ja sitten mä vähän niin kuin jaan tätä, että katsotaan vähän niin kuin tätä lyhyttä aikaväliä ja sitten minkälainen tämä maailma kenties on vähän pidemmällä aikavälillä, kun meillä ehkä siinä koronakin on jo sitten ohitettu. Mutta tällainen idea mulla on ja ihan lyhyesti lyhyen aikavälin näkemistä. Mä aloitan tuosta maailmantalouden niin kuin isosta kuvasta. Ja käytän siihen tällaisia Cityn globaalin talouden talouden aktiviteetti-indikaattoreita. Ja siinä on ensimmäisessä koko globaali talous ja toisessa nämä suuret taloudet. Ja toi tarina mun mielestä on se, että tämän koronataantuman pohja oli tuossa huhti-toukokuussa ja sieltä lähdettiin ylös ja varsin niin kuin voimakkaalla elpymisellä. Ja tämän elpymisen niin kuin vauhti heikentyi ihan selvästi tuossa kesän aikana, kesä-heinäkuussa, ja niin kuin tuossa nähdään, tuo kulmakerroin muuttuu niin globaalilla tasolla kuin näissä keskeisissä talouksissa. Ja sillä vähän heikommalla vauhdilla on sitten menty eteenpäin sieltä niin kuin syyskuun loppuun. Ja mä luulen, että tämä on ollut yksi sellainen vähän niin kuin epävarmuutta lisäävä tekijä sijoitusmarkkinoilla, että ruvettiin vähän pelkäämään sitä. Ensinnäkin tuli nämä uudet korona-aallot, USA:ssa tuli jo kesällä. Ja se vähän niin kuin ravisteli sillä tavalla, että havahduttiin niin kuin siihen, että ei tämä korona olekaan ihan niin yksinkertainen asia voittaa. Ja ennen kuin oikeasti osattiin hoitaa sitä, niin nämä kuolleisuusluvutkin oli siinä ensimmäisessä aallossa korkeita, jotenka se on ilmi selvää, että tämmöinen toinen aalto, Yhdysvalloissa voitaisiin varmaan puhua jo kolmannesta aallosta tai kolmannesta vaiheesta, niin se on hermostuttanut myöskin totta kai sijoitusmarkkinoita.
Mutta että nyt ihan viime aikoina, kun katsotaan viimeisiä viikkoja, niin näyttäisi siltä, että tuossa on niinku tuommoista pienoista piristymistä tässä aktiviteetti-indikaattorista. Tämä trackkää niinku aggregoidusti keskeistä talousdataa. Itse asiassa tämä on niinku tavallaan se vastapuoli tähän Cityn talouden yllätysindikaattoriin. Mutta tämä on niinku tämmöinen hyvä keino nopeasti saada kiinni vähän siitä, että mihin suuntaan talousdata on liikkunut ja mitä se kertoo. Näitähän luetaan sillä tavalla, että kun ollaan nollan yläpuolella, niin talousdata on niin kuin aggregoidusti keskimäärin edellisvuotta vahvempaa. Eli ollaan vielä monessa taloudessa alle edellisvuoden tasojen, mutta sitten on siellä sitten niin kuin Kiina ja Aasia ylipäätään, jossa elpyminen on ollut rivakampaa ja tietyllä tavalla jälleen kerran, niin kuin oikeastaan voisi sanoa näin, että Kiina näyttää tietä, niin kuin näytti 2008 finanssikriisissäkin, että se elpyminen, joka silloin nähtiin, niin kyllähän siinä Kiinalla ja Kiinan elvytyksellä oli hirvittävän suuri rooli. Toki muutkin maailmat elvytti, mutta tässä on kaksi kuvaa tästä Aasian talouden ennakoinnista, taikka edellä kulkemisesta, voisi sanoa näin. Siinä on Aasian rahoitusolosuhteita kuvaava indikaattori tuossa vasemmanpuoleisessa kuvassa. Ja rahoitusolosuhteiden keventyminen, niin kuin tuosta nähdään, on aina ennakoinut selvästi sitä niin kuin Aasian tällaista teollista vientisuhdannetta. Tämähän on erittäin niin kuin vientivetoinen talousalue. Sitten jos katsotaan tuossa oikealla, siinä on OECD, nämä ennakoivat indikaattorit, niin jälleen tässäkin nähdään se, että Kiina on käynyt tuolla pohjassa jo niin kuin ensimmäisellä vuosineljänneksellä ja sieltä lähtenyt selkeästi ensimmäisenä elpymään. Ja näin kävi vuonna 2008-2009, että Kiina elpyy ensin ja vetää sitten tietenkin muuta Aasiaa perässä, koska tämä alue luonnollisesti tänä päivänä on niin kuin hyvin vahvasti integroitunut tämmöiseksi omaksi ja omavoimaiseksikin talousalueeksi. Eli tämä on mun mielestä sellainen niin kuin hyvin tärkeä virta tässä globaalin talouden kehikossa. Eli et taloudet elpyy, elpymisvauhti on vähän vaihdellut, koronasta ei olla päästy eroon ja tämä tietenkin vaikuttaa tässä näköaloihin ja odotuksiin. Toteisin sitten Suomen osalta, että tässä on niin kuin, mä sanoisin, että tässä on niin kuin, tilaisuuden otsikkokin uhkia ja mahdollisuuksia. Totta kai kun katsotaan tätä ekaa kuvaa, siinä on Suomen ikään kuin kuva meidän teollisuudesta. Siinä on tavaraviennin arvon tasot ja sitten siinä on tehdasteollisuuden tilausten arvo tuollaisena niin kuin vuosimuutoksena. Ja niin kuin nähdään, tilauskertymät olleet heikkoja oikeastaan niin kuin koko vuoden alusta, eikä vaikka nyt pohjat on ehkä tuossa nähty, mutta silti ollaan vielä pakkasen puolella reippaasti. Eli se niin kuin kertoo siitä, että viennin tämmöinen niin kuin välitön elpyminen ei ehkä ole ihan siinä kulman takana. Mutta sitten toisaalta, ja tässä ehkä niinku yksi tämmöinen keskeinen syy näille heikoille tasoille viennissä on varmastikin se, että meidän viennin rakenne on tällainen investointivetoinen, hyvin vahvasti teolliseen suhdanteeseen liittyvä. Ja tämmöinen epävarmuus, missä me ollaan eletty, niin ei tietenkään ole hyvä juttu investointihyödykkeiden valmistajalle. Ja sitten toinen asia on tietenkin tämä, että niin kuin noista ensimmäisistä kuvistakin jo nähtiin, Eurooppa tulee tässä koronataantuman elpymisessä selvästikin jäljessä. Ja meille Eurooppa on meidän keskeisin vientimarkkina. Ja se on meidän yksi tällainen niin kuin painolasti tässä tällä hetkellä. Mutta sitten mä sanoisin näin, että Suomi ja Suomen niin kuin ulkoinen kysyntä, meidän vientikysyntä, se on aina napannut vahvasti kiinni silloin, kun se globaali talous lähtee elpymään. Koska meillä on niin iso tämä välituotteiden osuus meidän vientipaletissa. Mä luulen, että se on yksi tekijä, joka selittää sen, että Suomi on aina
saanut tavallaan kiinni siitä, että kun Kiina lähtee elvyttämään talouspolitiikansa keinon, siitä, niin sitä kuvastaa tuo Kiinan niin luottosuhdanne, Kiinan laajan luotonannon kasvu. Se on ennakoinut Suomenkin vientiä, teollisuustuotantoa, sen elpymistä. Ja mä uskon, että ei tämä dynamiikka mihinkään täysin ole kadonnut. Eli jos niin pitää ajatella, että mistä semmoiset positiiviset yllätykset voi tulla, niin kyllä mä tuonne niin itään katsoisin. Ja mä katsoisin itään niin tavallaan myös eurooppalaisestakin näkökulmasta, kun me tiedetään, että euroalue on erittäin niin riippuvainen viennistä. Siis se on verrattuna Yhdysvaltoihin niin paljon vientivetoisempi talousalue. Niin tietenkin, jos Aasia pääsee jaloille ja kysyntä elpyy, meille sitä hyötyä tulee myöskin niin välillisesti Euroopan kautta. Eli Euroopan vienti Aasiaan vahvistuu, me jotka tehdään komponenttia sinne, investointihyödykkeitä sinne, niin hyödytään sekä suoraan siitä Euroopan kysynnästä, että sitten välillisesti Aasian elpymisestä. Et tässä on niin kuin, onko se lasi puoli täys, puoli tyhjä? Mä sanoisin näin, kysymys on enemmänkin siitä aikajänteestä, eli ehkä vielä niin kuin tämä vuoden loppu, ehkä ensimmäinen neljännes voi olla, että meillä luvut on vielä ehkä semmoisia ankeahkoja, mutta että kyllä mä ajattelisin, että jos tämä Aasia ja globaalitalous kuitenkin jatkaa tätä elpymistä, me jollain tavalla handlataan tämä nykyinen koronatilanne, tässä on niin kuin se ehkä se sellainen positiivisen yllätyksen mahdollisuus. Ja sitten jos ajatellaan, niin kuin tuossa näkyy vielä noita vähän noita kasvulukuja. Tämä on mun mielestä ihan tämmöinen tyypillinen taantumaskenaario, tämä IMF:kin ennuste globaalista kasvusta. Siinä on noin Suomi mukana ja tärkeimmät taloudet, sitten myöskin koko kehittyvä Aasia ja kehittyvät markkinat kokonaisuutena, niin me nähdään, että tämä vuosi on heikko vuosi, taloudet supistuu, mutta tietenkin se tarkoittaa sitä, että ensi vuodelle syntyy tilaa kasvaa. Toisin sanoen, me ollaan taantumassa ja taantuman jälkeen, kun luottamus palautuu, talouspolitiikka on tukevaa, alkaa uusi noususuhdanne. Tämä kaikki edellyttää sitä, että korona saadaan jollain tavalla. Kaikki edellyttää sitä, että luottamus palautuu ja siinä koronalla on luonnollisesti iso vaikutus. Mutta onko olemassa riskejä, että tämä niin kuin suhteellisen positiivinen lopputulema ei toteutuisi? No ilman muuta. Ja niistä tietenkin korona on yksi. No mä en näkisi, että rahapolitiikan puolelta voi tulla ikäviä yllätyksiä. Musta se on niin kuin aika selvää, että tämmöinen heikko kysyntä, missä ollaan oltu, taloudet ne ei ole niin kuin resurssien käytön osalta sillä tasolla, että se olisi inflatorista, niin tämä niin kuin lukitsee rahapolitiikan ennätys elvättäväksi hyvin pitkälle periodille tästä eteenpäin. Ja korot toisin sanoen pysyvät hyvin matalalla tasolla. Ja se negatiivinen elvytys, ehkäpä se onkin sitten nimenomaan siellä fiskaalipuolella, eli vähän niin kuin finanssikriisin jälkeen, joka oli tällainen niin kuin todella raju ja pitkittynytkin kriisi, varsinkin Euroopalla, jossa itse asiassa ei nähty yhtä taantumaa, vaan kaksi taantumaa, ja siinä välissä oli pienoinen elpyminen, niin se yksi riski on vähän niin kuin sieltä oppi tuotuna tähän päivään se, että jos lähdetään kiristämään finanssipolitiikkaa liian aikaisin ja talous ei ole ikään kuin saavuttanut sellaista ikään kuin lentokorkeutta, niin siinä on se riski, että taitetaan se varsan selkä ja sitten tulee ikäviä pettymyksiä. Ja toinen on tietenkin sitten tämä vaaliskenaario, ainakin niin kuin lyhyellä aikavälillä. Mä näkisin näin, että kyllä tässä taloustilanteessa, eli siinä tämmöisessä taantumatilanteessa, missä ollaan, niin
kaikista tehokkainta talouspolitiikka on sellainen, millä on kaikista suurin kerroin vaikutus talouteen. Ja se on tietenkin niin kuin finanssipolitiikan keinoilla saadaan se suurin kerroin vaikutus ja nimenomaan julkisilla investoinneilla. Niiden kerroin on tämmöisessä tilanteessa, kun rahapolitiikka on ääriasennossa, korot on niin sanotusti at the lower bound, niin tällaisessa tilanteessa julkiset investoinnit, infrainvestoinnit on hyvin tehokkaita viemään talouden mahdollisimman nopeasti sinne täystyöllisyyden tasolle. Ja sen takia niin kuin mä luulen, että markkinoilla on näihin vaaleihin liittyen niin kuin tavallaan kaksi narratiivia. Ja ensimmäinen, joka tässä nyt on ehkä vähän nostanutkin markkinaa viime viikkoina, on ollut tämä tämmöinen niin sanottu blue wave narratiivi. Eli että Biden tulee valituksi presidentiksi ja demokraatit saavat sitten enemmistön senaattiin ja saavat koko kongressin enemmistön. Ja tämä tarkoittaisi tietenkin sitä, että ja varsinkin jos demokraatit saa vahvan enemmistön senaattiin, jolloin on ehkä niin kuin mahdollisuus jopa muuttaa tätä filibuster-sääntöä siellä, eli tätä 60 äänen enemmistövaatimusta niin kuin hyvin monen tyyppiseen lainsäädäntöön, niin tässä tapauksessa tietenkin voisi ajatella, että finanssipolitiikka voisi olla hyvinkin ekspansiivista ensimmäisen 4 vuoden aikana. Ja totta kai tässä tilanteessa, jossa talous kaipaa elvytystä, niin se on itse asiassa tulkittu aika positiivisena. Mä ajattelisin näin, että on se tämmöinen värisuora Bidenille tai värisuora Trumpille, niin joka tapauksessa kumpikin värisuora tarkoittaa sitä, että saadaan niitä talouspolitiikkaa oikeasti implementoitua. Ja loppupeleissä se on positiivista. Trump ehkä sen, itse asiassa vaikea sanoa, mitkä ne Trumpin niin kuin mikä se ohjelma eksaktisti on, mutta mä luulen, että hänkin saisi paukkuja infrainvestointeihin ja tämän verotuksen kenties keventämiseenkin, jos on riittävä enemmistö senaatissa. Mutta joka tapauksessa ne olisivat molemmat niitä maksimaalisia elvytyspolkuja ja talousodotuksille. Ehkä tämmöinen positiivinen. Sitten tämä toinen narratiivi on tällainen negatiivinen narratiivi, joka taas sitten paikkapaikoin on nostanut päätään ja hermostuttanut mun mielestä sijoitusmarkkinoita. Ja sehän on tämä, että vaalitulos on epäselvä, Trump kiistää sen ja tästä tulee tämmöinen yksi kamala sotku ja kaaos, kenties jopa kansaa kadulla ja polttopulloja ja näin edelleen. Tätähän me ollaan nähty tällaista kuvastoa Yhdysvalloista viime aikoina niin kuin muissa yhteyksissä, mutta että totta kai tällainen tulos ja sitten vielä jos se päättyy niin, että kongressin kokoonpano on sellainen, että oikeastaan mitään ei saada helposti läpi vietyä, niin silloin voisi ajatella, että se on aika tämmöinen status quo, eli isoja elvytysohjelmia on niin kuin vaikea ajatella, että niitä saataisiin läpi. Ja sillä on tietenkin implikaatiot sitten sille, niin kuin miten nopeasti USA:nkin talous voi saavuttaa sellaisen täystyöllisyyden tason. Tässä on niin kuin jotenkin tämmöiset mun mielestä keskeiset asiat, joita mä seuraan. Ehkä tämä riittää tässä vaiheessa niin kuin alustukseksi. Oi, kiitoksia Tiina. Kyllä mä luulen, meidän vielä keskusteltavaa tässä riittää niin kuin matkan varrella. Sä vahvasti uskot nyt tähän, että valtioiden velkaantuminen on tässä tilanteessa nyt se paras ratkaisu, nyt se, mitä tietysti porukka pelkää, että entä jos se ei toimi? Entä jos se niin, kasvu ei sieltä tulekaan, niin miten pitkään me voidaan velkaantua? Tämä on kiinnostava kysymys, että tämä on niin kuin oikeastaan, tämä kuuluu siihen pitemmän aikavälin näkymään ja sen niin kuin problematiikkaan, että onko jollain tavalla suhtautuminen velkaan muuttunut tai muuttumassa? Jos tätä retorisella tasolla niin kuin tarkastelee, että miten näistä asioista keskustellaan, niin aika paljon nostetaan niin kuin tämmöistä niin kuin,
aika paljon nousee just tämmöinen argumentaatio, että nämä velka-asteet on niin korkeita tämän jälkeen, mikä tarkoittaa sitten sitä, että talouspolitiikan tavoitteeksi tulee ihan eri tavalla niin kuin inflaation synnyttäminen ja että siinä sitten jollain tavalla koplataan niin kuin finanssipolitiikan ja rahapolitiikan keinot. Mä en ole ihan vakuuttunut vielä, niin kuin, että tämä on se lopputulema, mutta... No joo, siinä mä olen ehkä, niin. mä olen sellainen pitkä, että Eurooppa on Japani, ja niin. Nyt mä pelkään, että Yhdysvallatkin on Japani niin kuin tässä jatkossa, mutta katsotaan miten niin. Se käy. Mut hei, kiitoksia. Otetaan tähän sitten vähän lisää näkökulmaa, eli otetaan sitten osakemarkkinapuolta. Ja Juha, mitäs sulle nyt tuosta päällimmäisenä jäi Tiinalta mieleen noin niin kuin sijoittajan kannalta katsottuna? No ainakin se kuva, jos miettii niin kuin sitä Suomen tilannetta, kuinka Kiinassa on kuitenkin luotaanto kasvanut ja täällä vienti ei ole niin kuin, on mataa alhaalla. Että se oli niin kuin mielenkiintoinen, että missä vaiheessa se vienti sitten lähtee kuromaan sitä isosta tuloeroa kiinni. Että suomalaisyhtiönä nämä Q3-tulokset niin vielä näyttää, että ei siellä niin isoja tilauksia ole saatu, pieniä kyllä. Mm. Tavallaan. Semmoisia, että jos on muutama 10 miljoonaa menee, niin semmoinen raha löytyy. Mutta 100 miljoonaa tai yli, niin se on sitten vähän tiukemmassa vielä tällä hetkellä saada. Että niitä toivotaan, että ne ainakin piristys, mutta mä luulen, että siihen menee vielä hetki aikaa, ennen kuin niitä rupeaa tulemaan sitten. Se on varmaan just investointihyödykkeiden niin kuin valmistuksessa tämä niin kuin epävarmuus tulee vasta kysynnästä, missä vaiheessa se normalisoi. Kyllä, kyllä. On hyvin vaikea ympäristö. Ja toinen on mielenkiintoinen se, että kun Suomessa tuntuu, että täällä ollaan hirveän huolissaan tässä niin kuin julkisen talouden tasapainosta, mutta niin kuin säkin tuot, että kannattaa elvyttää ensi vuonna. Että ehkä ei kannata kiinnittää huomiota siihen velkatilanteeseen. Suomessa ollaan aika puritaaneja, niin kuin tuntuu monesti tässä julkisuudessa. Ehkä vähän liiankin kuvetaan, mitä muualla ollaan tekemässä tavallaan sitten. Oletko samaa asemaa? Mä olen samaa mieltä, jos katsoo finanssikriisin tilannetta. Sielläkin hän 2 vuotta elvytettiin itse asiassa hyvin vahvasti. Mutta sitten Euroopassa mentiin kyllä niin kuin todella kovan vyönkiristykseen, mikä totta kai tuli sitten nimenomaan näiden Etelä-Euroopan maiden, niin kuin, miten mä nyt sanoisin, kuristukseksi, että sitten se hyönkiristys toi korkeat työttömyysluvut ja oikeastaan niin kuin sen talouskasvun tappoi. Joo. Ja varmaan oli yksi syy sitten, miksi Euroopassakin talous uudelleen notkahti. Et mä pidän kyllä niin kuin sellaista... Kun tämä on hirveän vaikea ajatella, niin kuin sanoin, miten paljon tämä tuhoaa sekä tarjontaa että kysyntää. Ja, niin kuin missä, ja jos tämä nyt tämä vielä jatkuu ja meillä on tällaisia rajoituksia ja lockdownejakin itse asiassa eri puolilla, varsinkin Eurooppaa, se mikä se tavallaan pitkäaikaisesti se ikään kuin sen kokonaistuotannon tuhoutuminen tämän kriisin jäljiltä on, niin sitä on vaikea arvioida. Ja sen takia niin kuin sen talouden pitää olla kunnolla lennossa ennen kuin kiristetään. Toivotaan sitä lentoa tässä, se on varmaan nyt paikallaan se, että se pitää saada liikkeelle tuossa näin. Mutta toki, jos nyt suomalaista aivan, Suomen talous on kestänyt varsin hyvin tässä näin, ja toki, jos mietitään Suomen osakemarkkinaa aivan, erinomaisessa vedossa tuolla noin, niin kuin Suomen osakkeet on pärjännyt tosi hyvin, Finpeno-rahasto on pärjännyt ihan erinomaisesti tässä ympäristössä. Että niin kuin, Juha, voit vähän nyt sitten valastaa, että mikä siinä on nyt taustalla, että miksi se Suomi on nyt ollut mahdollisuus nimenomaan? Joo, mielellään. Tämä on hyvin mielenkiintoinen teema, kun tosiaan tätä koronaa miettii ja muuta. Lähdetään Eli jos vaan ihan muutamalla sanoa tästä, Finpeno on tosiaan Suomeen sijoittava osakerahasto ja vuonna 1998 perustettu. Mä tulin sen hoitoon, otin vetovastuulle tuossa reilu vuosi sitten ja eipä silloin voisi kuvitellakaan, että mitkä tämän vuoden teemat tulee olemaan, mutta yllättävän hyvin on selvitty tuossa. Itsellekin on aikamoinen yllätys, että keväällä käytiin pohjallaan noussut, että kuinka tämmöisenäkin vuonna niin sitten kuitenkin osuudenomistajan lukumäärä esimerkiksi tässä rahastossa on huikeasti noussut yli 30%. Suomasta osaa sijoittaa sittenkin. Niin, ja siis tuolla Pohjola oltiin varsinkin aktiivisesti ostamassa. Tavallaan että tänä vuonna, kun osakesäästötilit tullut ja ajattelin, että kuinka se on rahastolle helppoa ympäristöä, niin siihenkin on rahaa riittänyt. Tämä on niin kuin sijoittajille loppupeleissä, tämä on ollut suomalaisille sijoittajille tähän mennessä ihan hyvä niin kuin vuosi, kaikesta niin kuin huolimatta sitten. Ja tosiaan, jos katsoo, Suomen markkinahan yli 10% tuossa vuodessa tuottanut,
Tämä on viime viikolla päivitetty. Tässähän nämä tietysti tullut prosentit vähän vaihtelee päivittäin. Nyt ollaan hieman vähemmän ylös, mutta plussan puolella kuitenkin ollaan sitten. Ja mihinkä tämä oikeastaan tämä Suomen sitten hyvä kurssikehitys perustuu, jos tavallaan katsotaan? Tuossa näkyy ensinnäkin nämä tuotot sitten on tältä vuodelta ja Suomi on tuossa tuo purppura. Itse asiassa me ollaan menty kuitenkin niin kuin Pohjoismaiden tahtiin, että ei ole mitenkään poikkeava tämä Suomen nousu. Me oikeastaan selitän, että miksi nämä Pohjoismaat ehkä on sijoittajan vinkkelistä niin kuin yhteen linkattu ja Suomi on osa sitä sitten ollut. Kun taas katsoo sitten Eurooppaa, niin sehän on kurssit oikeastaan ei ole mennyt tuossa kevään jälkeen oikeastaan mihinkään. Et siinä on selkeä ero sitten ja jos katsoo, niin Euroopan sisälläkin vielä, että kun Espanjahan on 30% alas tänä vuonna, Iso-Britannia, Transkat on yli 20% alas, Saksa on tuossa -10% oli. Paljon, osittain tämä korona selittää tietysti, mutta nämä erot niin kuin talouskasvussa ja dynamiikassa. Ja oikeastaan Euroopassahan tänä vuonna parhaiten tuottanut markkina on Tanska. Se oli vielä viime viikolla +20%. Ja Suomi on niin kuin tavallaan tässä Euroopassa niin kuin top 7 joukossa ollut tuotto mielessä kuitenkin. Tosi hyvin mennyt sitten. No sitten oikeastaan jos palataan Matin tässä, kun meillä oli huhtikuussa oli vastaava webinaari ja tavallaan mä silloin sitten teemana Suomi ja silloin oli korona just ja mä ajattelin, että miksi mä silloin ajattelin, että kyllä Suomi selviää tästä koronakriisistä. Nämä on oikeastaan teemoja, mitä me silloin nostin esille, nämä on tosi hyvin pitänyt ja oikeastaan nämä kaikki on mun mielestä edelleen totta nyt, kun ollaan tässä niin kuin kakkosaallossa menossa sitten. Niin puhuttu, tämä valtionvelka meillä on, mutta meillä on varaa elvyttää, se pitää paikkansa. Kakkosaaloissakin niin koronatartuntojen määrä on murto-osa, mitä muualla Euroopassa tällä hetkellä on. Hallituksen toiminnasta, jos on hyvin määrätietoista ollut, ehkä nyt tässä kevään jälkeen, niin vähän yritykset on pikkasen jotain, ehkä vähän kahnauksia oltu tähän näkemyseroja, mutta kuitenkin on ihan mun mielestä niin kuin hyvin eteenpäin asioissa menty sitten, ja nyt on valtion tukipakettejakin hyvin tullut tarjolle sitten pienille yrityksille. Nyt varsinkin syksy on hankalaa, loppuvuosi on haastavaa, niin se on hyvä, että nyt sitä valtiolla on sitten enemmän rahaa antaa sinne päähän. Että siinä mielessä me ollaan niin kuin on valtio ihan hyvin liikkeellä. Ja se, mikä mun mielestä oli keväällä ilahduttavaa, että silloin saatiin näihin lomautuksiin muun muassa, niin kuin nopeasti tartuttiin, muutettiin niitä ehtoja. Ja suomalaisyritykset on paljon käyttänyt sitä lomautusmahdollisuuksia, mutta se on tarkoittanut, että onneksi on vältytty niitä irtisanomisilta vielä. Että yritykset on malttanut katsoa nyt toistaiseksi sitten, miten tilanne kehittyy ja on pitkälti niin lomautuksella menty, että ei ole lähdetty irtisanomisiin massiivisissa määrin, mikä auttaa tietysti kansantaloutta ja sitten niin kuin yksittäistä kuluttajaa sitten siinä. Ja tietysti nyt tässä, kun paljon puhutte, että Suomessakin on tietysti turismia, mutta me ollaan paljon vähemmän kuin joku Etelä-Euroopan maa, täällä on Kreikassa joku 20% ja muuta, että on niin onnettomuudessa, että me kuitenkin nyt selvitään siitä sitten pienemmältä. Ja se, mitä mä oikeastaan toin keväällä esille, että tavallaan yrityksillähän on työkalupakissa, hallitukset aina miettii, että jos tulee heikompi tilanne kysynnässä, miten reagoidaan sitten. Ja se nähtiin taas, että yrityksillähän oli tosiaan valmiina mietittynä umpeja esimerkiksi. Kun paperikysyntä tuli alaspäin, niin sitten teki sen ikävän päätöksen, mutta katso, mikä on niin kuin heidän heikoin yksikkö. Ja Kaipolassa teki sen sulkemispäätöksen, Stora Enso teki samaa sitten Ruotsin päässä, että tässä ei kovinkaan vaan tarvinnut yritysten miettiä, että mitä tehdä, mistä säästää, että pystyttiin reagoimaan. Sehän näkyy nyt tuloksissa sitten, mitkä on ollut kysynnän laskusta huolimatta, niin odotettu parempiin tänä vuonna kuitenkin. Että tämä on mun mielestä niin kuin, tämä on suomalaisyhtiöiden niin kuin kansantalouden vahvuus tässä kuitenkin tässä niin koronatilanteessa ollut sitten, mikä on kursseissa näkynyt. Ja sitten tietysti, jos miettii, että jos tämä oli se munkin teema, niin kuin Pennon salkun hoitajana, että näyttää, että Suomi pärjää kuitenkin niin kuin Eurooppaa paremmin. Ja mä rupesin sitten katsoa, että selvittää, että miten tämä Suomen pörssi, kuinka paljon ihan faktisesti, jos yhteyttä käydään läpi, niin tuloksesta tulee sitten Suomesta. Ja kuinka paljon me ollaan niin kuin vientivetoinen siitä. Tämä ei ollut ihan helppo tehtävä, koska kaikki yhtiöt kysyttäessäkään eivät kerro paljon, kun Suomesta tulee tuloksesta, mutta kyllä mä nyt sain sen luvun esille, että tuosta taulukosta näkyy, että noin 22% markkina-arvosta niin suoraan pörssistä niin tulee niin kuin Suomesta ja suomalaista kuluttajasta ja muusta sitten.
ja toisaalta yli 70% ulkomailta sitten. Ja sitten tietysti niin kuin mäkin ajattelin salkkuun, että mieluummin sitten koittaa näitä vahvoja kotimarkkinayrityksiä suosia. Ja se on toiminut rahastossa tosi hyvin, että tavallaan, että vaikka osuus on ollut vain, että 30% heidän tuloksestaan tulee Suomesta, niin se on kuitenkin tuonut niin kuin tosi hyvän puskurin. Silloin kun maailmalla on niin kuin myrskynyt sitten. Ja teen tuosta tästä pienen bloginkin, mikä löytyy fin.com-sivulta sitten tavallaan tähän teemaan liittyen. No sitten jos miettii, että no miten se on sitten yksittäisessä yhtiössä näkynyt tämä tavallaan, että Suomen vahva talous, niin tuossa tänä vuonna, miten on analytikot ennusteita muuttanut näissä yhtiöissä, ja tuo Kesko on mun mielestä hyvä esimerkki siitä, tuossa nähdään, kun vuosi lähdettiin, tai indeksoitu 100, niin koronan alkuvaiheessa oletettiin, että tulos tänä vuonna tippuu 20%, No, kuitenkin ihmiset sitten ruokakaupassa kävi aktiivisemmin, nyt on rempattu ja puhutaan kotona olemista muusta, niin itse asiassa lopputulos on, että tänä vuonna Kesko tulee tekemään kaikkien aikojen parhaan tuloksensa. Ja kotimainen kuluttaja on kuitenkin vahva. Ja samaan aikaan, kun vasemmalla katsotaan, niin tietysti Helsingissä laajasti ottaa, kun meillä on vientivetoisia, niin ennusteet tuli nopeasti, rajusti alas 30%. Ja sitten oikeastaan, kun oli tuo Q2-tuloskausi, oli vähän odotuksia parempi, niin sitten vähän nousi sieltä. Ja nyt jos voisi miettiä, että tämä Q3, eli kolmannen neljänneksen tuloskausi on käynnissä, niin siinäkin edelleen on positiivisia yllätyksiä. Että mä uskon, että tuo -1% vähän pienenee ensin. Ja sitten miten tämä korona etenee, niin sitten se voi olla, että se palataan näille tasolle, missä nyt on oltu. Mutta siihen nähden kuitenkin, että puhutaan talouden niin kuin lujasta syöksystä, niin mun mielestä tämä -30% on todella hyvä suoritus suomalaisista yhtiöiltä. Ja sitten oikeastaan löytyy tietysti, Jenkeissä puhutaan paljon teknologiayhtiöt, niillä tulokset vaan porskuttaa. Suomessa niitä jo yksittäisiä löytyy. Tuossa esimerkkinä Remedy, mikä on tuohon Fennonkin hyvää tuonut, se on niin kuin PC-pelejä tekevä yhtiö. Ihmiset on kotona, aikaa on pelata. Siinä nähdään, että tulosennuste on noussut 70%, kurssi 150%. Kyllä tätä löytyy näitä menestystarinoita, mutta Stora on hyvä esitys sitten, kuva siitä, että missä on niin kuin kansainvälinen yhtiö, kun on kysyntä tullut alaspäin, paperin hinnat alaspäin. Ja lopputulos on, että tulosennusteet on rajusti tullut tältä vuodelta alaspäin ja tulos tulee viime vuodesta alaspäin semmoinen 40%. Mutta toisaalta sitten taas nähdään, että tänä vuonna se pohja sitten ensi vuonna otettaisiin ylöspäin. Ja sitten tavallaan normaalien tehostustoimien lisäksi oikeastaan suomalaisyhtiöt on tässä syksyllä niin kuin aika yllättävänkin rajuja niin kuin päätöksiä ruvennut tekemään, mikä on mun mielestä on sijoittajana erittäin hyvä. Ja oikeastaan on se, että koronakriisi on pakottanut nämä yhtiöt ja hallitukset miettimään, että millä tästä niin kuin kriisistä selvitään sitten voittajina ja saadaan tulos taas uudelle ennätystasolle. Ja yllättävän monen yhtiön, suomalaisyhtiö on päätynyt siihen, että tämä normaali tehostamisjumppa ei riitä. Nyt täytyy tehdä isompia rakenteellisia muutoksia ja kasvattaa yrityskokoa. Ja oikeastaan en usko, että on sattumaa, että tässä pari kuukauden sisällä puolen tusinaa suomalaisyhtiötä on ilmoittanut isoja uutisia. Että kaikki katsovat, että koronan kakkosaalto näyttää, että alkaa. Nyt meidän täytyy reagoida. Tuossa voidaan niin kuin tämmöisiä Altia, mikä Kosken korvaa varmistaa, niin menee norjalaisen kilpailijan kanssa yhteen. Että me tehdään tämmöinen 50-50. Mun mielestä voidaan puhua semmoista, että unelma-avioliitosta näyttää tällä hetkellä. Ja pääkonttori pysyy Suomessa, Fenno omistaa sitä tykkään. Sitten kun Aston Muxio päätyi taas sellaiseen ratkaisuun, että kun he on monialayhtiö, ja ehkä hallituskin totesi, että he tarvitsevat ulkopuolista apua, että ne ottaa pääomasijoittajan mukaan, ottaa pois pörssistä, saa vähän vapaammat kädet, kehittää toimintaansa ja todennäköisesti tulee sitten 5 vuoden päästä takaisin pörssiin sitten vähän erinäköisenä. Tämä oli heidän vastaus. No neljäs Alfa Laval Valmet, mä luulen, että kaikki, ketkä Suomeen seuraa, niin tietää, että siinä on varsinainen saippuaopera käynnissä, että saa nähdä, mikä tulema on, että kuka sen voittaa vai ei. Mä itse toivon, että neljäs jatkaisi itsenäisenä pörssissä, se olisi mun toive, mutta katsotaan, kuinka käy sitten. Ja ehkä toi viimeisin on sitten toi Cargotec ja Konecranes, vanhat kumppanit, mitkä riusteli 2000-luvun alkupuolella. Nyt päätyvät sitten, että laitetaan hynttyyt yhteen. Mä luulen, siinä molemmilla on ollut hyviä liiketoimintoja. Sitten on vähän ongelmayksiköitä, niin ne näki, että nyt koitetaan sitä ratkaista, pistetään yhteen nämä, säilytetään parhaat liiketoiminnot ja ehkä ne
heikommat sitten kenties divestoidaan jollain aikavälillä pois, sitten saadaan massaa ja kokoa. Ja tämä korona sitten tavallaan toinen yhteen sitten näkemyksestä, mitä nyt kannattaa tehdä. Että tämän tyyppiset harjoitukset on tietysti, ne on vaativia, ne vie aikaa ja että niistä saadaan kaikki irti, niin siitä täytyy tosi paljon duunia tehdä. Että vielä on liian aikaista sanoa, miten tämä tulee menemään, mutta että Fenno oli tässä niin konekreisin kautta mukana, että ehkä tuo Cargotec vähän siinä voitti mun mielestä pikkasen mun mielestä laadullisesti heikompana yhtiönä 50-50 menee, mutta että onhan siinä eväitä olemassa. Ja mä en usko, että tämä jää tähän, että kyllä tässä Suomessa ja mä luulen Euroopassa varmasti tullaan näkemään yritysjärjestelyä tässä seuraavan puolen vuoden aikana. Mä luulen, että niin kuin vähän nähty pankkipuolellakin jopa Euroopassa, että nyt on pakko ruveta tekemään tämän tyyppisiä. Mä ajattelin ihan sitten, jos kiinnostaa tavallaan lopuksi tuohon, että miten mä nyt osakesalkunhoitajana näen ajatuksia tällä hetkellä niin seuraavalle puolelle vuodelle. Jos Suomea miettii, niin mä näen, että tämän vuoden osalta nämä PKT-ennusteet on vähemmän paineessa kuin muissa maissa edelleen, kun tämä kakkosaalto tulee. Et siinä mielessä tämä on suhteellisessa tarkastelussa ihan ok. Sitten kun nämä näkymät saadaan vähän valoisammaksi koronapuolella, rokotetta ja muuta liikkeelle, niin mä itse ainakin katsoa vähän sitten enemmän siihen ehkä syklisempään puoleen, niin kuin näytin, että ne ensi vuoden kasvuluvut on sitten todennäköisesti paljon parempia, ja sitten Suomi taas kasvaa hitaammin kuin muualla, niin ehkä mä ainakin itse Suomen sisällä sitten vähän allokoi rahaa sitten siihen suuntaan, jos menee hyvin. Ja kun tämä loppuvuosi, niin tämän vuoden supertulosta tekevät Tokmannit, Keskot, Mustit, Uponorit, niin ne on kyllä nyt tämän loppuvuoden tulosvoittajia. Ja sitten tuolla metsäpuolella, niin tämä voisi tulla olemaan tulospohja, ja sitten ensi vuonna vähän noustaan, ja puhutaan jälkisykliset konepajat, niin niitä tilauksia odotellessa. Et ensin vähän pienempiä ja sitten isompia siitä. Että tämä se on, että mä oletinkin, että tämä lokan marraskuu tulee olemaan osakemarkkinoille. Se epävarmuus tulee olemaan suurimmillaan liittyen tähän presidentinvaaleihin. Korona nyt tuli vähän isompana, mitä oletin, mutta toisaalta rokoteuutiset on aika lähellä tässä, että kun nämä saadaan pois alta, niin tämä äärimmäinen synkistely, mitä nyt on, niin mä uskon, että tässä olisi aineksia sitten niin pikkuhiljaa taas lähtee niin pörssikurssienkin sitten elpymään. Tämä on taas se nyt näkymä tällä hetkellä, mitä mä ajattelen tuosta jatkosta. Yes. Hyvä. Kiitoksia Juha. Toki tässä nyt tulee paljon kysymyksiä mieleen, mutta otetaan nyt se, että tuohon niin kuin FinFennohan nimenomaan tuolta pohjalta, ja tosi kiva, kun näytit sen, mitä voit todistaa, että niin kuin huhtikuussa täällä oli puhetta, ja niin kuin nimenomaan tämä nousuhan on ollut aivan loistavasti on mennyt tuossa noin, niin varmasti kysymys monella on mielessä, että niin kuin, no mistä kohtaa siitä nyt sitten pitää niin kuin tästä Suomi-voittajatarinasta nyt sitten hypätä sinne pois, että niin kuin vielä ratastat sillä eteenpäin, että Tokmannit ja Mustit ja Mirrit ja kumppanit on siellä. No mä uskon, että nehän on tänä vuonna toiminut hyvin, mutta Suomihan on tietysti, niin kuin sanotaan, ulkomailtahan tulee Suomen pörssin tulokset se 75%, että siellä kun ne näkymät paranee, niin tavallaan se tuo sen sitten seuraavan nousu tavallaan pyrähdyksen siihen pörssiin sitten, että jos nämä asiat menee hyvällä tavalla ja niin riskinottohalukkuus pysyy, että mä näen, että tämä voi jatkua, että eikä nämä arvostukset on, toki ne on kaikkialla pörssissä vähän korkeampia kuin historiassa niistä on tuttu, mutta korkotason suhteutettuna, niin emme tätä ylihintaisena niin pitäisi kuitenkaan. Eli tiivisti, että voisi sanoa, että Suomi on mahdollisuus, niin kuin, jos uhka vai mahdollisuusasteikolla mentiin tässä näin. Mä olen ehdottomasti siinä leirissä kyllä, joo. Hei, hyvä, kiitoksia. Ja tässä kohtaa muistutus, että niitä kysymyksiä on saanut ja saa koko ajan lähetellä siellä niin tänne meille, niin me jatketaan täällä keskustelua tässä näin. Otetaan tässä jo kysymystä tässä, että mitäs tämä, niin kun sä korostat paljon tätä Kiinaa nyt tässä näin, niin mikä maa on Suomen kannalta nyt niin kuin tärkein loppujen lopuksi tässä, että Suomen suurin vientimaa taitaa olla Saksa, on, ja sitten siellä Saksa, Ruotsi, Hollanti. USA on sitten aika iso siellä, niin onko Kiina niin iso, että sillä on se iso merkitys kuitenkin? No Kiinalla on, niin kuin tuossa vähän totesin, että se, no toki Kiina on ihan tärkeä vientimaa, ei se mitätön ole ollenkaan Suomelle niin suoraan, mutta että Kiinan merkitys tulee välillisesti. Että se on se. Oikeastaan vuoden 2008 jälkeen niin
kun Kiina on elvyttänyt omaa kysyntäänsä. Se on tehnyt sitä aika sillä tavalla, kruudilla tavalla, että elvytetään investointeja. Ja siihen tarvitaan luotonantoja. Luotonannon kiihtyminen Kiinassa, se on näkynyt globaalissa teollisessa suhdanteessa sitten viiveellä, semmoisella noin vuoden vähän reilun viiveellä. Ja se iso kysymys mun mielestä on, kun tämmöinen tapa Kiinalle alkaa käydä niin kuin hyvin tehottomaksi. Se nähdään siitä, että velka-aste on noussut vuodesta 2008 hirvittävän paljon. Mutta samanaikaisesti Kiinan BKT:n kasvutrendi on vaan valunut heikompaan suuntaan. Eli se kertoo siitä, että sen yhden BKT-yksikön tuottaminen käy koko ajan ikään kuin kalliimmaksi tällä meiningillä. Ja mä uskon, että sellaista velka-asteen nousua, mikä nähtiin 2008 jälkeen, ei missään tapauksessa nyt nähdä Kiinassa, koska ne velkaantumisen rajat yksinkertaisesti on tullut vastaan. Ja mikä ne mun mielestä edes indikoi tällaista tällä hetkellä. Mutta että silti Kiina elvyttää, se niin kuin tavoittelee tätä rakennemuutosta, mikä on talouden niin kuin kasvurakenteen painottuminen enemmän palveluihin, kulutukseen, vähemmän investointeihin. Ja sitten toisaalta kuitenkin se samanaikaisesti tavoittelee sitä, että se kasvaa myöskin niin kuin nettoviennin kautta. Ja näähän on ilmiselvästikin toisensa kanssa ristiriidassa nämä tavoitteet. Mutta tämähän on tämä Xin, kommunistisen puolueen puheenjohtaja Xin, niin kuin suuri linja. Ja tämmöinen kulutusvetoisuus tarkoittaa sitä, että Kiinassa reaalipalkkojen pitää nousta. Ja taas sitten niin kuin ulkoisen kysynnän kautta kasvaminen edellyttää, että Kiinan reaalipalkat on matalammat kuin muualla maailmassa. Eli täysin ristiriitaiset. Ja tämä on vähän sellainen niin kuin iso kysymys muulle maailmalle, myöskin Suomelle, mihin suuntaan Kiina nyt tässä niin kuin tempoilee ja lähtee, mihin suuntaan se lähtee, koska jos lähdetään kulutusvetoisempaan suuntaan, se tarkoittaa tietenkin, että Kiina tällaisen kysynnän ikään kuin hoitaa itse. Ja kyllähän me nähdään se siinäkin, että tämä kehityskulku on alkanut jo. Kiinan viennin osuus BKT:stä on vähentynyt sieltä jo oikeastaan finanssikriisistä lähtien. Ja nyt niin kuin kauppapolitiikka on hurjassa muutoksessa, kun globalisaatio ei enää syvene. Nämä on isoja kysymyksiä, että mikä tulee olemaan niin kuin Suomellekin ja välillisesti niin kuin maailmantalouden kautta Suomelle se sellainen iso talous, joka kykenee ja on myöskin halukas riittävästi tukemaan omaa kysyntäänsä ja tukemaan sitä niin, että sitä riittää muille. Mä luulen, että Kiina jonkun verran sitä tekee, siitä Kiinan elvytyksestä jonkun verran valuu muualle, mun mielestä siitä on jo indikaatiota. Mutta että mitä Yhdysvalloissa tekee, se on toinen, se on maailman suurin talous nykyrahassa mitattuna. Ja sen niin kun, elvyttävämpi linja talouspolitiikassa hieman niin kun pidemmän aikaa, niin kyllä mä luulen, että se olisi niin kun globaalille taloudelle ja Suomellekin piristysruiske. Mitäs Juha, onko suomalaisten yritysten kannalta Kiina nyt se pörssiyrityksen kannalta nimenomaan Kiina se isoin, jolla on merkitys? Siellä ainakin kone tulee heti mieleen, joka niin kuin käytännössä elää Kiinan rakennusteollisuudella. No siellä on muutama, mitkä tavallaan ihan suoraan on tosi, niin kuin tosiaan koneelle, joka taisi Kiinassa heidän tilaukset kasvaa 20%, mikä on ihan huikea saavutus. Ja kuva on, että saa niin kuin paperikonetilauksia, mutta kyllä se muuten enemmän vähän niin kuin tosiaan epäsuorasti, että jos Kiina kasvaa, ostaa raaka-aineita, se vaikuttaa sitten metallien hintoihin ja se vaikuttaa sitten taas suomalaisiin konepajoihin, miten heidän asiakkaat saa tilauksia tai sellun hintaa, että näin se on. Ja tuohon muita vientimarkkinoita, kyllä mä oon siinä mielessä iloinen, että Suomelle Saksa on tärkeä kumppani, koska heillä on varaa elvyttää ja he elvyttää paljon
Pohjoismaat on vahvassa niin kuin kansantalouksia, he voi elvyttää. Että siellä on oikeita kumppaneita sinänsä. Siinä mielessä voisi olla huonommatkin rajanapurin taso tavallaan sillä puolella. Että... No joo, otetaan tähän vähän sivuuten kysymys esimerkiksi täältä näin, että on tullut ihan hyvin tällainen ja antaa tulla lisää vaan vastailla mihin, kaikki mihin ehditään tässä näin. Vientiteollisuus näyttelee merkittävää roolia Suomen bruttokansantuotteen muodostumisessa. Nyt useat vientiteollisuuden kohdemarkkinat ovat kanveisissa koronan takia. Kuinka pitkään uskot palvelusektori ja kotimarkkinoiden kestävän? Eli miten pitkään Suomi kestää, jos tämä nyt pitkittyy niin kuin laajemmin tässä näin? Tämä on kyllä sellainen niin kuin hyvinkin tuota keskeinen kysymys ja kyllä mä luulen, että jos tämä niin kuin Euroopan kysyntä pysyy hyvin aneemisena eikä tämä elpyminen jatku Euroopassa tämän uuden aallon tai tämän niin kuin tartuntojen voimistumisen takia näiden toimenpiteiden takia, mitä on nähty isoissa talouksissa, niin kyllähän se huono juttu on Suomelle. Mutta sitten niin jos ajatellaan meidän Suomen palvelusektorin, se on entistä enemmän niin meidän tietenkin koronatilanteen käsissä ja niin tällaiselle PK-sektorille palvelupuolella nimenomaan niin vielä vahvemmin siellä pienemmissä PK-yrityksissä, niin kyllä tämä on vaikea tilanne, jos tässä niin kuin semmoista luottamusta ei saada palautettua. Tai miten mä sanoisin, että jos korona ei salli sitä, että me voidaan luottaa se, että me voidaan niin kuin vapaasti kulkea, liikkua ja kuluttaa palveluita niin kuin ennenkin. Et eihän ne loputtomasti ne yritysten rahkeet riitä. Ja sitten siinä sitten tulee tietenkin myöskin sellainen kysymys, että missä määrin meillä julkinen sektori on sitten valmis ikään kuin tässä jatkokriisissä niin kuin tukemaan palvelusektorin yrityksiä. Eli toivotaan nyt, että kulutetaan täällä ja se auttaa sun Fennon-salkkuakin. Otas tuossa kysymys sitten vähän, joka on tämmöinen perinteinen suosikkikysymys aina, että Helsingin pörssissä on nähty vilkkaasti yritysjärjestelyä viime aikoina. Minkä yhtiön veikkaat olevan seuraavan yritysjärjestelyn kohteen? Onko jostainkin tullut tämmöinen kysymys vastaan? No, se on aina hankala arvata, mutta jos ihan konkreettinen mietitään joku Pihlajalinna, mikä on Mehiläinen on kiinnostunut ja on ostotarjousta tekemässä. Jos he ei tule tekemään, niin mä uskon, että siellä mahdollisesti joku toinen sitten lähestyy esimerkiksi Pihlajalinnaa. Ja voi olla, että tuossa niin kuin pari yhtiötä, muutama, ehkä metsäpuolellakin voi miettiä, että aina välillä puhutaan, että kun se paperi on pienemmässä roolissa sekä Upille että Stuuralle, että voisiko siellä sitten jotain tehdä, tämmöisiä lämmitellä vanhoja niin kuin spekulaatioita. En tiedä, tapahtuiko tänä vuonna mitään, mutta että ehkä näitä asioita mietitään sitten vähän eri vinkkelistä, kun on kysynnässä on selkeitä haasteita. No joo, täällä otetaan tämä vähän sama asia sitten, että olet seurannut Nokiaa pitkään ja tällä hetkellä yhtiön kohdistuu myös geopoliittista mielenkiintoa USA ja Kiinan välisen kauppasodan sekä Huawei ZTE. Erityiskysymysten takia, kuinka todennäköisenä pidät, että Nokia ja Ericsson saattaisivat töitä toisensa, tai että esimerkiksi Cisco ostaisi jommankumman yhtiön? Vähän lisää spekulointia saatiin, niin olisiko arvausta tähän näin? Nokia ja Ericsson on liian iso niin kuin yhteismarkkina-asema, se ei tule tapahtumaan, että asiakkaat ei anna sen tapahtua. Se, että tuleeko joku jenkkiyhtiö ostamaan Nokian pois, sanotaan, se on uhka ja riski siinä mielessä, että yhtiö on päästänyt itsensä vähän huonoon jamaan ja arvostus on varsin matala, että monella jenkkiyhtiöllä on kassaa moninvertaisesti sen, mitä tuo Nokian ostaminen pörssistä veisi pois. Että kyllä se vaatii, että Nokian hallituksen ja johdon täytyy tehdä tiukasti töitä ja saada tulosta paremmaksi, että tämmöinen uhka poistuu sitten. Se on ihan aidosti tällä hetkellä olemassa koko aika kyllä. No joo, täällä on sitten Tiinalle tullut esimerkiksi tämmöinen kysymys, että miten tulkitset Biden värisuoran dollari elevation versus Trump värisuoran dollari expansion? Nämähän vaikuttaa olevan ristissä, kumpi parempi? Mä ajattelisin, että sellainen niin kuin maksimaalinen elvytysskenaario, kun me jo nähdään, että niin kuin Yhdysvaltojen niin kuin, koko talouden säästäminen on voimakkaasti heikentynyt, niin tällainen skenaario toisi niin kuin vahvemmin tällaisen kaksoisvajeen tilanteen, joka tietenkin olisi dollaria heikentävä.
Ja tuolla lailla niin kuin ihan minusta niin kuin intuitiivisesti se tarkoittaa sitä, että tuonne niin kuin heikon dollaritrendin maailma, niin se on positiivinen kehittyvälle maailmalle, joka on hyvin vahvasti riippuvainen dollarirahoituksesta. Ja niin kuin historiallisestikin ollaan nähty se, että dollarin heikentyminen on niin kuin keskeinen rahoitusolosuhteiden keventäjä sillä alueella. Ja mielestäni silloin niin kuin kehittyvän Aasian taloudet on kiinnostavia. Ehkä minun olisi pitänyt ehkä korostaa sitä, tuossa kun puhun Kiinasta ja niin kuin positiivinen yllätys tulee idästä, niin kyllä mä ajattelin sen nimenomaan, että se on Kiina ja sitten niin kuin Kiinan ympärillä vahvasti olevat taloudet. Et nythän me ollaan nähty esimerkiksi sellainen kiinnostava asia, että niin kuin Korea ja Taiwan on hyötyneet jo siitä tavalla näiden tuotantoketjujen uudelleen sijoittumisesta, mitä on nähty tämän kauppakonfliktin Trumpin hallinnon aikana kauppakonfliktin takia. Et tämä kehitys todennäköisesti tulee jatkumaan. Mä ajattelen enemmän, että jos rahoitusolosuhteet on kevyet tällä alueella kehittyvässä Aasiassa ja se alue on niin kuin entistä integroituneempi tuotantoketjujen kautta, niin se on kiinnostava kombinaatio. Kyllä varmastikin on ja sitä pitää seurata tuossa. No täällä on ihan hyvä mielenkiintoinen kommentti, että FinFen on... Dollari negatiivinen, maksimaalinen elvytys. Näin se on. FinFen on performoinut hienosti. No siitä ei voi kyllä väittää vastaan, että niin kuin nimenomaan tämä Juhan huhtikuussa näkemys on kyllä mennyt todella hyvin. Miten siihen voi sijoittaa? Onko se niin kuin helppo vastaus, että sieltä sitä saa merkitä S-Mobiilista FIMin sivuilta, sitä saa ostaa oman pankkirin kautta tuolla noin, että... Kyllä. Kaikki nämä perinteiset. Se on avoin rahasto ja joka päivä voi merkintä lunastaa. On itsekin mielenkiinnolla seurannut, että esimerkiksi tässä kuussa niin tavallaan ne merkitsijöiden ja lunastajien suhde on niin suunnilleen 7:1 tavallaan sen merkitsijöiden kappalemäärät. On se niin kuin yllättänyt tosi positiivisesti kyllä itseni, kun se on mennyt sitten. Kyllä suomalaiset on lähtenyt sijoittamaan. Otetaan nyt vielä, totta kai kun nyt Suomi oli teemana, että miten Suomeen voi sijoittaa, niin totta kai FinFenno oli helppo ja hyvä tapa, kun haluaa Suomen osakkeisiin. Mutta jos mietitään, että miten Suomeen muuten voi sijoittaa, niin nythän valtiolainakorot on nollissa, ei ne kiinnosta niin kuin oikeasti nyt. Rehellisesti sanottuna suoraan ei kannata lähteä sijoittamaan, yrityslainojen ostaminen on käytännössä aika vähän mahdotonta. Jos mietitään, miten Suomeen voi muuten sijoittaa, niin onhan tämä on sitten mikä näkyy myöskin kova kysyntä ja niin kuin mikä on tosi hyvin pärjännyt, on sitten asunnot, metsä, kaikki korkojen vaihtoehdot. Tuossa nyt on ihan noita kurssikäppyröitä, että miten on voinut sijoittaa asuntoihin, miten on voinut sijoittaa metsään ja mitkä on toi todella kaunista katsottavaa, niin kuin varsinkin tuo asuntojen kehityskin tuosta noin, että miten näet niin kuin tässä ympäristössä, niin joo. Onko tämä semmoinen edelleenkin, joka niin kuin toimii niin sanotusti? No mun mielestä on erittäin kiinnostava alue, jos ajatellaan, jos ajatellaan sellaista aikahorisonttia, niin kuin vaikkapa 5 vuotta tästä. Mä en näe, että ihan niin kuin lähitulevaisuus näyttää siltä, että se inflaatio on hirveästi kiihtynyt, mutta 5 vuotta on jo ehkä ihan erilainen näkymä. Ja jos ajatellaan, että jotenkin tämä meidän niin kuin talouspolitiikan paradigma niin kuin laajasti muuttuu keskeisissä talouksissa, puhutaan USA, Eurooppa akselilla, silloin me tarvitaan tavallaan sellaisia salkkuun sellaisia instrumentteja, jotka tuo inflaatio suojaa. Ja mä näkisin näin, että tämä on ehkä semmoinen nouseva teema tällä hetkellä. Kyllä ihan varmasti on. Ja toki niin kuin se, että nämä korot on nollassa, niin sitä jotakin tuottaa. Niin, tämmöisessä ympäristössä, jossa inflaatio oikeasti kiihtyisi, niin siinähän niin kuin korkoinstrumentteihin voi tavallaan, niin kuin pidempiaikaisiin korkoinstrumentteihin voi sijoittaa vasta, kun ollaan siellä niin kuin korkohuipulla, jolloin varmasti tämän tyyppiset sijoitukset on kiinnostavia sellaisessa ympäristössä.
Kyllä joo, eli Suomeen voisi ottaa muutenkin kuin pelkästään Fennon kautta, vaikka toki osakkeethan on myöskin voittaja siinä ympäristössä noin lähtökohtaisesti, koska kyllä. Tulokset nousee inflaation mukana ja. Myöskin siinä. Niin. Täytyy vähän kateellisena katsoa, kun se tasaisesti vaan nousee noin molemmat. Osakeista välillä tulee vähän sitä takapakkiakin. Juhahan voit rakentaa se Fennon toimimaan samalla tavalla tuossa. Harmi vaan, että se markkina vähän heiluu kovempaa tuolla aina välillä. Otetaan vielä pari kysymystä tässä. Näitä on niin paljon, että valitettavasti ei kaikkiin taideta ehtiä vastaamaan millään, mutta miten velanotto näkyy valtion esimerkiksi vetävänä yritysten taseissa? Nyt näyttäisi olevan tilanne ja mahdollisuus. Miten suomalaiset firmat ovat reagoimassa? Onko suomalaiset firmat lähtenyt velanottoon? No, hyvälle yhtiöllehän velka on halpaa, melkein ilmaista, että on sitä jossain määrin, keväällähän varsinkin otettiin näitä periaatteessa limittejä täyteen, kun ei tiedetty mikä tilanne on. Sitten varsinkin pörssiyhtiöissä isommassa päässä niin yleisesti ottaen taseet on hyvässä kunnossa ja on pystytty nämä tehostamistoimet hoitaa varsin mallikkaasti ja jakamaan myös ne osingonkin, mitä sitten on luvattu. Sitten tietysti on ne yhtiöt, millä on haasteita, isoja haasteita, puhutaan Finnair ja tämmöinen, että siellä sitten lainaraha on kallista ja haasteita on, mutta mutta mä sanon, että sitä on jonkin verran hyödynnetty ja on reserviä niin kuin hyödyntää edelleen, jos tarve tulee. Että hyvät yhtiöt, suomalaisyhtiöt saa kyllä alle prosentinkin korolla kyllä lainaa tuolta markkinoilta, niin jos niiksi haluaa. Eli vähän sama tilanne, että valtio saa halvalla rahaa, nyt vaan pitäisi keksiä sillä sitä tuottoisaa sijoituskohdetta. Eli syömävelkaa on tietysti helppo ottaa, mutta tarvittaisiin myös sitä, joka toisi sitä tulevaa kasvua. Joo, ei sitä kannata ihan ottaa vaan tuonne pankkitilille makamaan, nimittäin siitäkin joutuu maksaa sitten, että se ei ole kovin fiksua sekään sitten toisaalta. Näin se on, joo. Kyllähän se, että tämä väkisin tämä negatiiviset korot nyt ui tuonne noin yhä useammalle yritykselle, hän on jo niin kuin maksaa se, että pitää rahaa pankkitilillä tuota. No, minkä arvosanan antaisit Suomen hallitukselle kansantalouden hoitamisesta koronan aikaa? Tämä on varmaan Tiinalta nopea kouluarvosana sinne. Niin. Mä sanon ihan suoraan, että kun katsoo Suomen talouden selviämistä ensimmäisen vuosipuoliskon aikana ja nyt syksylläkin, ja katsoo meidän niin kuin koronan track recordia, meidän niin kuin tartun, niin mä sanoisin, että ihan suoraan täydestä sydämestä sanon, että hyvin on selvitty. Ja kyllä hallituksellakin siinä minusta niin kuin kohtalaisen hyvä niin kuin suoritus on ollut. Että en minä niin kuin tämmöisiin lillukan varsiin halua tarttua. Jotkut maski tiedotussekoilut, niin kuin että pantiin niin kuin nopeasti tämä talous niin kuin karanteeniin ja saatiin tautitilanne hallussa. Nyt on uusi haaste, koska selvästikin meilläkin nämä kasvaa ja muualta maailmasta me saadaan selvä indikaatio, että nyt nämä syksyn tartunnat tarttuu nopeasti ja leviää. Ja se hyvä puoli on ollut, että kuolleisuusluvut on olleet paljon matalampia kuin keväällä. Eli varmaan se puhuu siitä, että tätä tautia osataan niin kuin hoitaa. Yksi muuten aika jännä tulokulma. En voi olla ottamatta sitä tässä niin kuin koronasta, että yksi tällainen analyysitalo nimeltä mainitsematon niin kuin sanoi hyvin vahvalla äänensävyllä analyytikon suulla, että tämä niin kuin koronakriisikin on ohi. Ja hänen argumentti oli se, että nyt korona osataan hoitaa, jos sen saa. Ottamatta kantaa siihen, että tuleeko rokote vai ei, mutta että on paljon edistytty siinä, miten sitä hoidetaan, niin kuin tämä medikaalipuoli, no, lääkepuoli. En ole virologi, niin lähde tohoittamaan niin, nyt kantaa. Mutta toki niin kuin, kyllähän se myöskin nähdään se, että nyt kun joissain talouksissa niin kuin on kovasti nousseet tartunnat, niin kyllä siellä nyt on pikkusen trendannut ylöspäinkin myös kuolleisuusluvut, että kyllä se vakava ja hankala tauti on sellaisille, jotka on riskiryhmää. Joo, eihän selvähän on, että kyllähän Suomi tässä nyt on monessa suhteessa pärjännyt todella hyvin. Niin kuin, pärjännyt hyvin. Niin kuin, sekä hallituksen ansiosta että monen muun asian ansiosta. Ehkä ihan kansalaisten ansiosta. Kyllä tässä varmasti. Kuulijaista ja fiksua porukkaa. Jotta, joo. Otetaan ihan viimeiset kysymykset, kello alkaa olla tuossa jo pulkas, mutta Juhalle ihan lyhyesti.
yhdistetty kaksi. Jatkuuko pienyhtiöiden ralli jatkossakin ja arvosijoittajan ostokohteet Helsingin pörssissä nyt? No mä itse uskon siihen, että ensi vuosi voisi olla vähän enemmän niin kuin arvoyhtiöiden vuosi versus tämä kasvuyhtiö, kun se on, jos katsoo pitkää kuvaa, niin nämä kasvuyhtiöt ei ole suhteessa näin paljon ylituottanut oikeastaan suunnilleen 100 vuoteen kohta. Tämä rupeaa olla hyvin poikkeuksellinen ajanjakso. Mä uskon, että se ero tasoittuu ja sitä kautta mun mielestä täällä löytyy ihan isommasta päästä, niin kuin voidaan puhua arvoyhtiöistä sitten, että jos nyt tykkää vähän sitä syklistä jossain vaiheessa metsää, ehkä joku Nordeakin, todella vahva tulos tähän tilanteeseen. Okei, pankit sektorina on vähän semmoinen, että sijoittajat eivät kauhean innoissaan ole matala korkotaso, mutta olihan se tosi hyvä tekemistä Nordealta sitten edelleen. Että kyllä mä, ja siis joku Tokmanni, vaikka kurssi on noussut 30%, niin kyllä mä itse lasken sen niin kuin tietyllä mittarilla esimerkiksi arvoyhtiöksi edelleen. Nämä nyt oli päällimmäisenä, mitä tuli mieleen. Ja miten pienyhtiöt? Onko ne voittajia jatkossakin? No siellä teknologiapuolella on tosi huimia nousuja nähty, että jos tosiaan nousuprosentti on yli 150, niin en välttämättä semmoista lupaisi nyt ensi vuodelle, että mä olisin vähän, molempia löytyy mut salkusta, niin löytyy ensi vuonna, että pieniä ja isoja vähän sopiva sekoitus, se on se mun oikeastaan lähestyminen. Joo, ja tuohon tietysti voi todeta yksinkertaisena vastauksena, että jos ei itse halua tätä murehtia, niin se voi heittää tuohon Juhan murehdittavasti kysymyksen, koska niin kuin, kyllä tämä tuntuu, että tämä elää aika vahvasti. Ja otetaan ihan viimeisenä kysymyksenä lyhyesti, jos tähän pystyy lyhyesti vastaamaan, niin otan Tiinalle ensisijaisesti, että miten arvioisitte Brexitin toteutuvan ja millaisia vaikutuksia, jos mitään, sillä on Suomelle? Niin Brexit ilman muuta toteutuu sitä. No joo, mutta niin sopimuksella vai ilman? Mutta sopimuksella vai ilman? Mun täytyy sanoa, että mä en osaa tässä nyt niin kuin vahvalla äänenpainolla sanoa, että päästäänkö tässä lyhyessä ajassa sopimukseen. Toivottavasti päästään. Jos ei päästä, niin sitten mennään niin kuin WTO-sääntöihin. Mutta että Suomelle vaikutukset on merkittävästi pienemmät tässä huonossakin vaihtoehdossa, kun vaikkapa verrataan Tanskaa tai Hollantia, joilla on tosi iso osa kaupasta UK:n kanssa. Suomi selviää, tapahtuu Brexit miten tahansa, se ei ole niin kuin kriittisin asia Suomelle, mutta ei se hyvä juttu ole. No ei se hyvä juttu ole, mutta ehkä tämä on hyvin, voi tähän tiivistää tämän meidän Suomen uhkaava mahdollisuus, niin kyllä tämä nyt aika mahdollisuudelta kuulostaa tämä Suomi tässä näin, että muu maailma on haaste meille, mutta me ollaan onnistuneet Suomessa vahvoja, niin kuin kävi niin tai näin. Ja onhan tässä nyt pakko sanoa, että ollaan me aika nätisti surffailtu tässä näin sekä markkinoilla että sitten taloudessa. Eli ei nyt lähdetä niin kuin liikaa tässä synkistelemään, vaikka tänään tuolla pörssissä taas näytti vähän haasteita olevan. Mutta tässä kohtaa isot kiitokset kaikille kuulijoille, kiitokset Tiinalle, kiitoksia Juhalle. Kiitos. Oli mukava jutella ja äärimmäisen mielenkiintoisia aiheita saatiin taas kerran täällä käsitellä. Ja ei muuta kuin oikein hyvää syksyn jatkoa tuottavia sijoituksia kaikille. Suomeen on mahdollisuus, eli sijoitetaan tänne Suomeenkin. Kiitoksia ja moi moi.